siitä asti, kun mä oon kuunnellut Radionovaa, niin mun vatsa on toiminut tosi hyvin. Ai niin kuin aamuisin. Poikki! Radionovan aamun mainontaan, niin mä haluttiin etsiä freesityyli. Ja me naulattiin se. Joo, hei, siis setti on hyvä, fiilis on hyvä. Mut Jari. Ari. Sano sen niin kuin aamu. Niin kuin aamusin. Niin kuin aamusin. Niin kuin aamusin. Sä et nyt saa sit, sä et haluu sen tarpeeksi. Niin kuin aamusin. Sori, mutta se on vaikea löytää, musta tuntuu, että sä muutat sitä niin kuin, sitä niin kuin. Muutoks mä täällä jonkun mielestä jotain? Musta tuntuu, Jari, että mä en muuta yhtään mitään. Sun täytyy vaan löytää se. Tiedätkö sä mitä, Ari? No mitä, Minna? Sit asti, kun mä oon kuunnellut Radionova, niin vatsa on toiminut tosi hyvin. Ai niin kuin. Aa.